Moro cowboy. Mitä villin länne ukko? Ootko tuunannut paljon hevosia? Paukutelle vaan. Miten lähti RDR RP:t käyntiin? Lähtikö hyvin? Lähtikö huonosti? Vai hyvin huonosti? Taas vähän aamustriimiä. Moro, Lude. Ollut unirytmimallia 80V. Neljältä ylös ja kahden. Neljältä? Minkä takia? Kun sulla on tommonen rytmi jo. Onks sä vähän hassu? Määräsin 7:ltä. Ei pysty. Mulla on ihan töiden takia, niin heräilee tosi aikasi. Kyllä mä nukkuisin vaikka kuinka pitkään.
katoin tossa, kun toi piireisi jätti ton seljan, niin katoin tota vodia tossa. Jätti siis tuolla siellä villissä lännessä, niin oli kyllä. Ei vittu. Ihan hyvä draama. Hyvä, että saadaan vähän draamaakin sinne. Hauska katsoa. Ei siinä mitään. Asiaan liittyy kuva. Tein pikku meemiä. TJHKVHHH01. Se on siinä. Sheet, elikkä estimated zero fuel. Cargo, payload 14,002. Joo. Bensiini, block fuel, Joo, toivottavasti siinä. Ja vodista näkee, että paha mielihän sinne jäi. Eihän me voida koskaan tietää, että oliko näyteltyä vai oliko oikeasti paha mieli. Varmaan näyteltyä. Ai ai ai. No niin, all right, roolipelityöt odottaa. Nähdään.
time will be roughly 54 minutes. Now that the cabin door is closed, please make sure that all devices are in airplane mode and your large devices are now set down in stairs. Please fasten your seatbelt and make sure that all tray tables and seat backs are in the full upright and locked position for departure. Cabin crew, prepare cabin for departure. Deviation, cruise profile. Cruise profile come. Trip flight 35,000. Done. Yeah. Done. Yeah. Done. Selja, moi. All of you. Are you sure about that? Kiitos. Thank you.
Good evening, ladies and gentlemen. This is our chief person on this flight. We are honored to welcome you aboard Air China. Grounded cockpit, plan acknowledged. Call me through the menu when you are ready. Grounded cockpit, tow is driving up. Your perfect experience on board. Please feel free to contact us if you need any assistance during the flight. Thank you. Mitä Selja? Mä kattelin sun vodia tossa, kun Matilda jätettiin. Let's lenne. Vähän lämpöä. Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect. Ladies and gentlemen, in accordance with relevant laws and the regulations of People's Republic of China, passenger cabin as public space subject to audio and video collection. Your support and cooperation is appreciated. Thank you. Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Release. Starting pushback, and you may start engines. Starting sequence, engine number one, engine number two. Start engine number one. Kattois uutta autoa, jaha. Eikö se ole vähän raskasta pelaa kahdella servulla? En mä tiedä, mä en ehkä jaksais. Vai miten sä jaksat? Kysytään nyt vaikka näin päin. Operation complete. Go ahead and set the parking brake. Disconnecting tow. Stand by. Tow is disconnected and bypass pin has been removed.
left-hand signal on the right. We'll see you next time, and have a safe flight. Thank you, thank you. Aivan. No ei. Mites se Matilda nyt sitten jatkaa? Nyt on kyllä niin paljon niitä naisia, en mä pysy perässä enää. Flaps 5. No niin, sit mennään. Noni, juu, kohti uusia, uusia seikkailuja. Mä teen siitä meeminkin jo. Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of Captain Wei, Cabin Manager Wei, and the entire cabin crew, including two Japanese crew, it is our pleasure to welcome all the guests, in particular Dynasty Flight members and SkyTeam members. For your safety, please fasten your open seat. Our in-flight duty free shop is holding a promotion. All items except cigarettes and some specific items are 15% off. We invite you to visit Channel
Group's website is for the fantastic online shopping service. We hope to make your flight more comfortable and enjoyable. Please feel free to contact us anytime if needed. Mulle ihan hyvin. Mitäs sulla menee? Ei oo näkynyt enää. Nyt on uusia juttuja, varmaan sullakin uusia kuvioita. Niinpä. Suhteessa. Aha, aha. Kyllä missään. Internet suhteessa olla. Ei, jekkua. Noin aikasi aamusta ja no niin, ootteks te nyt valmiit sitten? Lähetään Hongkongiin. Onks te ready? Approaching 09. On runway 09. Onks te nyt ready? Ette tiedä. Ollaan. Ei olla. Kaikki pitäisi olla ihan ok.
400. Repekan taksi. Matin papukaija. Tää. Mitä te oikein kuuntelette? Mitä te oikein ihmiset kuuntelette siellä? Noin. Dodo Sorsa.
Mä annan sulle hyvän biisin.
on manual control now. Negative manual control and also no response. No response. Kevin Cargo 524. Kevin Cargo 524, copy that. I even can't give you any control. No, mikäs siinä nyt meni? Mikäs siinä meni vikaan? Käärme puras henki pois. No niin. Semmotte.
Oi. Tuo hyvä biisi. Tänään shoppailee. Kyllä. Kyllä vaan, justiinsa se. Paitsi että tää on kyllä Air China. Oh!
Ovi oli auki. Ei haittaa. No, mitäs kaikki on lauantai-aamu?
Mietin sua. No. No, pitkään mietittyäni niin olen tullut siihen tulokseen, että olemme edenneet liian nopeasti, niin tota... Niin... Sillain. Salarakas! Oi... Ei oo, eikä... Ja jos olis, niin ei tarttis kyllä pitää salassakaan. Mä huutelisin sitä tulla maailmalla. Moro, Aura. Mitäs? Mitä kuuluu pitkästä aikaa? Auta tuolla inventoria osat maailmalle. Vähän myyntiä. Pikkusen taskuraa, kaljarahaa. Mun ääni on tui. Kiitos. Few Cloud 030. Okei. Kauhavalle meni 40 miljoonan potti. Voi jumalauta. Kauhavalle. Se näkyy kyllä sitten. Kuka siellä on saanut se? Onko lähellä sua vai Kauhava? Siellä se kyllä näkyy jos jossain. Mä oon Kauhavalla käynytkin pari kertaa. Yksi yhdeksän ja sata.
Okay. Cleared for 07 Alpha arrival and descent to flight level 130, Air China 256.
Uusi auto, uudet vaatteet, sit pyöräyttä onnenpyörää, sit asunnolle suihkuu Irlissä. Jaha. Ja sitten mitä sit tapahtuu, sitten jatkuu taas. Left heading 290, and channel 256. En oo matkustellu mihinkään. Kävi tossa semmonen homma, että toi työnantaja maksoi mun lomat mulle niinku ulos. Et nyt viime vuoden lomat siis. Ja tota, seuraava loma olisi varmaan tässä sit joskus keväällä, et en tiedä sit mitä sitten. Tekis mieli kyllä mennä. Tekis mieli mennä tonne jonnekin lämpöseen vähäksi aikaa. Descend to 2,000 feet and direct to... Did you say Sierra? Air channel 256. Cliffs there. Did you enter IOS approach on my series of road fire lines? Direct to Silva. Air channel 256. Right heading 340, air channel 256. Right here in 060 and report when established 07 right. At channel 256.
Charlie 560 over short low blind set. Could you turn right heading 100 Henderson? Right heading 100 and do not continue with descent. Air channel 56. Matti ei ole 2 viikkoa. 2 viikkoa vähän lihkänä. Mä kymäsin kuukaudesta kerralla vaan. Joo, aamu live. Pitäis sittenkin syödä vähän aamia ja sitten lähteä tosta kaupoille. Täytyy mennä hakemaan uusi pidesuihku. Pidesuihku. Tää kone touhuaa. Vähän liikaa vauhtia.
kaikki muut striimailee yöt läpi, niin mä striimaan sit aamuun. Laitatko marjoja aamupuuroon? Aamupuuro. Nee. En pahoita. En pahoita. Noni. Heippa. Heippa. Down 3 grades.
1,000. Too fast. Too fast. Approaching 07 right. Too fast, too fast. Gear up. Too high. Too high. Three greens. Mitä ihmettä tapahtuu? Too high, too high. Kyllä melkoinen, melkoinen taikuri taas. Ihme tätä touhuu tarve. Täysin manuaalisesti sitten. Perkele.
Gear down, 3 greens. Too high. Sink rate. Too high. Too high. Too fast. Too fast. Too high. Too high. Too fast. Too fast. 500. Unstable. Unstable. 400. Sink rate. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Kyllä mä hoidan. No joku tässä tänne Hongkongin tulossa, niin tossa scenerissä on joku vika. Se ei niinku ei ota kiinni tohon vetosäteeseen. Muutenkin tommoista kikkailua oli, se lennonjohtaja jopa hyppäs pois roolista ja kysyi multa, että onko sulla nyt ihan varmasti se oikee niinku maisema ladattu. Siinä kohtaa mä päätin hypätä pois.
aina täys työ tulla tänne. Kovat setit. No mut hei, näillä lähdetään. Näillä saadaan lauantai käyntiin ja illalla tulee striimi taas. Mut nyt mä lähden sinne asioille ja mayday. Metsi, että tästä striimin kiinni ja oikein hyvää lauantaipäivää kaikille. Jatketaan. Moro. Vises, nähdään Aurakeppi, nähdään. Moro. Moro.